enää näe autiokuviluista unia. Enää eivät ränsistyneet seinät ole maailmani rajoja. Ja aurinko paini muut, joita lahko katto minulle suojassa ja antaa. En enää ole ainoan mahdollisen paikkansa löytänyt kuollut viktoriaaninen nuorukainen oikukkaan valtiottaren saarnailla. En enää näe autiohuiloissa unia, joissa syksy on muuttanut rakkauden turvapaikan vihaisten kummitusten kodiksi, jossa varjot työntyvät silmukoiksi kaupalle, enkä tiedä, kumpi julkisivuun harhaa. Ehkä olenkin ollut koko ajan kuollut, kun kesällä putosin yläkerran lattian läpi, todistaessani kuinka rohkea olen. En enää näe autiohuiloissa unia, eikä unissani myöskään suitian Klaus Schwenin enää valmistaudu nostamaan teidän puolesta kirjoituskäsiäni. Et koskaan ehtinyt harata kallaani halki ja haudata minua lumipenkkaan. Tämä ei mene enää niin kuin sinun tarinassasi, vaan niin kuin minun kirjassani. Et enää näe autiohuiloissa unia. Sanoin naisille aurinkopaikoilla, että olen mieluummin sinun kataniittisi kuin kenenkään heistä aviomies. Mutta kun syksy ja yöpakkaset tulivat huurtaen, kätesi olivat kylmät käsissäni, etkä noussut kanssani honneelta lattialta. En enää näe autiohuiloissa unia. Syksy on tullut jo kolmasti merettä. Mies kitaran ja huuliharpun kanssa lauloi kysymyksen. Onko toteutumaton unelma valhetta vai onko se jotain pahempaa? Kun käveen autiohuiloiden luokse, vaikka tiedän, että autiohuilat on purettu. Vastaan, ne ovat kesän kuihtuvia kukkia. Jokin tuoksua. Medaalia unta. En näe autiohuiloissa unia, eivätkä unikonpatkuiset huurut enää maalaa lahoavaa seinää palatsiksi ja saa jättämään purjehtimatta meren taakse kaunissa kaupunkikotia rakentamaan. Kesäaurinko on lämmittävä sinne rantakaulilla. On syksy saapuessa kylmä.